Tampereen Kalevaan on viime kesänä avattu lihakauppa, josta saa aitoa halal-lihaa. Onko islamin lakien mukainen halal-liha parempaa kuin tavallinen liha? Moro päätti tutkia asian. Emin lihamestariliikettä pyörittää 29-vuotias Emin Adam. Hän on saanut Turkissa 4 vuoden koulutuksen lihamestarin työhön. Eminin lihakaupasta saa vain naudan ja lampaan lihaa, ei sianlihaa, koska se on islamin mukaan kiellettyä. Ostamme kilon halal-naudan paistijauhelihaa, lisäksi haemme marketista paketin tavallista naudanlihaa. Seuraavaksi valmistamme molemmista lihapullia ja syötämme niitä tavallisille tamperelaisille. No niin, täällä ollaan Tampereen keskustorilla. Minulla on tässä yhdellä lautasella tavallisia lihapyöryköitä ja toisella lautasella halal-lihasta tehtyjä lihapyöryköitä. Nyt testataan, kumpi maistuu tamperelaisille paremmin. Kumpi oli teidän mielestä parempaa? No tää kakkosvaihtoehto. Minkä takia? No, nää kyllä maistuu aika samalta, mutta ehkä se oli jotenkin miedompi, en mä tiedä. Mitä sä oot mieltä? Tää. Kakkonen. Joo. Miksi? Se oli vaan paremman makusta. Miltäs vaikuttaa? No sama juttu, kyllä tähänkin enemmän maustetta saisi olla, mutta en mä kyllä noissa mitään hirveätä eroa kyllä huomaa. Et huomaa, että niissä olisi mitään makueroa? Ei. Kumpikaan ei ole selvästi parempi? No ei oikeastaan. Minkälaiset vaikutelmat? Mä en kovin suurta eroa huomannut. Tää oli vähän kylmää. Olisiko toi parempaa? Tämä näin. Meninkö väärin? Tämäkö oli parempaa teidän mielestä, tämä numero 2? Nyt mä en osaa kyllä sanoa. Minkä takia se olisi? Olisiko se niinku maukka? Sen takia, kun se oli lämpöisempää. mutta niissä ei siis ollut kovin suurta eroa? No ei minusta. Eihän tässä hevosen liha ole. Ei ole hevosen lihaa, nämä on molemmat naudanlihasta tehty. Miltä se maistuu? Ihan ok. Oliko tää sitten toinen vaihtoehto? Se on toinen vaihtoehto. Siitä voi maistaa. Anna mennä vaan. Hetkinen. Kumpi on parempi? Minusta tämä oli jotenkin eksoottisemman makuinen, tämä parempi tämä. Tämä ykkönen. Niin onko tämä ykkönen? Tämä oli ykkönen. Joo, ykkönen. Eksoottisemman makuinen. Niin, näin se minusta oli parempi tämä. Oliko niissä suurta makueroa? Ei kovin suurta ei ollut, mutta nämä on jotenkin esteettisesti musta mukavampia nämäkin. Niin nämä minä valitsin, eikä ne vaan samoja lihapullia molemmat. No ei ne ihan samoja oo. Ei niissä isoja makueroja. Onko lihan maussa eroa? Enemmän mausteissa. Minusta tässä oli enemmän mausteita, minun maku. Testi on tehty ja lopputulos on se, että halal-lihapyörykkä voitti täpärästi. 3 testihenkilöä piti sitä hiukan parempana kuin tätä tavallista vaihtoehtoa. Et kyse oli siis sokkotestistä. 1 henkilö piti molempia lihapullia ihan saman makuisina ja hiukan mauttomina, ja 1 sanoi, että tämä tavallinen lihapulla on parempi. Ehkä tästä ei voi vielä tehdä suuria johtopäätöksiä, mutta sen voi sanoa, että eipä niissä kovin suurta makueroa ole.